ei tarvitse tehdä mitään, kun mun kryptot vaan pörssissä itää. Dogecoin vielä kuuhun jyrää, Elon Musk kun piittiä tyrkkää, mun ei tarvitse tehdä mitään. No niin, terve, terve. Mennäänpäs tähän juttuun nyt. Tässä on tullut tällainen uutinen, että Dogecoinilla voisi nyt ostaa Ferraria USA:ssa. Mennäänpäs siihen juttuun, että nyt on mahdollista saada tuollainen luksusauto. Niin tuolla Dogecoinilla ostaa Ferraria. Mä saan ostaa Bitcoinilla, mutta ennemmin Bitcoin. Että nyt on mahdollista saada tuollainen luksusauto. Niin tuolla Dogecoinilla ostaa Ferraria. Mä saan ostaa Bitcoinilla, mutta ennemmin, mutta nyt on mahtava homma, tänne on tullut, että nyt voi Ferraria ostaa Dogecoinilla. Niin kuin tästä näkyy nyt täällä on 10 miljoonaa Dogea on tämän Ferrarin arvo, ja tällä hetkellä on 0,08 on tuo suurin piirtein eurossa niin yksi Doge, ja nyt sitten pitää toivoa, että se nousee sinne 10-kertaiseksi 0,80 senttiin. Niin monilla voi olla mahdollisuus ostaakin tuollainen Ferrari. Ja toivotaan nyt, että kolikon arvo lähtee nyt nousemaan kunnolla, kun jos kolikon arvo nousi sinne $1 jossain vaiheessa. Niin Tämä on hieno uutinen nyt tämä homma, että tällaisia urheiluautojakin pystyy jo Dogecoinilla ostaa. Mä uskon, että tämä nostaa nyt kolikon arvon kyllä nyt ihan mukavasti ylöspäin. Ja tällainen lyhyt juttu tähän. Tästä kolikon arvosta. Pannaan täältä yksi videopätkä tästä vielä. Niin tästä kolikon saartista, että siellä ollaan tällä hetkellä tuossa täällä näin 0,08775 kolikon arvoa tällä hetkellä, ja täällä oli aika kova pudotus 2024 vuoden alkupuolella. Mutta ei siinä mitään, palataan seuraavalla kryptovideolla taas asiaan. Se on moro. Mun ei tarvitse tehdä mitään, kun mun kryptot vain pörssissä itää. Uusi Shiba Inu token, kryptomiljonäärejä teettää.